Hyvää huomenta. Pörssit lässähtivät eilen kiilusilmäisen Fedin vihatessalaisen valmis ajamaan talouden vaikka ojaan inflaation taittamiseksi. Yhdysvaltojen keskuspankki Fed nosti ohjauskorkoa odotetusti 0,75 prosenttia 3,25 prosenttiin mikä ei ollut odotuksissa, oli Fedin vahva viesti jytkytason ohjauskoron nostojen jatkumisesta. Pistetaulu, mistä näkee eri johtokunnan jäsenten näkemyksen ohjauskoron tasolle, nousi ensi vuodelle 4,6 prosenttiin. Se on siis medianen luku. Jo kolmannes jäsenistä näkee peräti 5 prosentin ohjauskoron ensi vuonna. Siinä olisi vähän markkinalle purtavaa. Fedinkin ennustekyvyt on rajallisia, mutta ainakaan into kiristää korkoruuvia ei lähiaikoina näytä siis taittuvan. Tuon ennustearvo on vähäinen, mutta signaaliarvo sitäkin suurempi. Pitkässä juoksussa ohjauskoron tasapaino nähdään 2,5 prosentissa. Lisää korkokouksesta voi lukea Marenen päivä makrosta, laita linkin kuvaukseen alle. Ruotsin Riksbank vuorostaan täräytti ohjauskorkoa kerralla 1 prosenttia ylöspäin. Ruotsalaisten kotitalouksien kulutukseen koronastot iskevät tehokkaasti keskuspankin mukaan, koska ruotsalaisilla on velkaa 200 prosenttia suhteessa tuloihin kun lainamassa kallistuu ja rahaa vähemmän inflaatiota ruokkivaan kulutukseen. Ruotsin kuplaantuneella asuntomarkkinoilla keskuspankki odottaa nyt 18 prosentin laskua. Huomatkaa, että Ruotsin talouden kurina voi näkyä pienenä murinana Suomessa. Onhan Ruotsi tärkeä markkina monelle Suomen firmalle Nordeasta alkaen. Nousevien korkojen ympäristö lyö nopeasti spekulanttien ja velalla räjien näpeille. Yksi tällainen vivutettu nollakorkoihin uinahtanut sektori on kiinteistöt. Euroopan kiinteistösektorin pörssiindeksi on romahtanut tänä vuonna peräti 40 prosenttia. Ei mikään moitteeton talo tämä sektori. Kuvajassa näkyy indeksin lisäksi Saksan 10 vuoden valtiovelan korko, joka toimii kuin painovoimana vetämässä arvostuksia alaspäin. Puhutaan tällä videolla Euroopan energiamarkkinasta ja Uniperin kansallistamisesta. Fortumille tuli miljarditappio takkiin, mutta ainakaan se ei uppoa enää Uniperin mukana. Sitten vilkaistaan lyhyesti talouskasvuennusteita, jotka sukeltavat para aikaa. Seuraava vartti ilmestyy valitettavasti vasta ensi torstaina, sillä ensi tiistaina on puilla roast ja haluaa varmistaa, että vartin valmistelu saa riittävästi aikaa. Tuttuun tyylin pyydämme peukuttavaa videota, se piristää omaa mieltä sekä algoritmeja. Kaasun hinta on heitellyt villisti viime päivinä Euroopassa. Putin koittaa eskaloida Ukrainan sotaa, samalla kun Eurooppa pyristelee irti venäläistä energiasta. Eurooppa yrittää repiä nestemäistä kaasua ympäri maailmaa. Onneksi kaasuvarastot alkavat olla täynnä. Jos talvesta tulee kylmä, joudutaan Bloombergilla esitettyjen arvioiden mukaan turvautumaan säännöstelyyn eli energiaintensiivisen teollisuuden hetkellisen sulkemiseen. Joka tapauksessa tuomiopäivän profetiat eivät näytä toteutuvan, ellei Venäjä tietysti kokeile kepillä tai ydinaseiden käytön kanssa, mutta se onkin jo täysin erilainen skenaario. Bloombergilla esitettyjen arvioiden mukaan eurooppalaismaat ovat lapioimassa jopa 500 miljardia euroa energiakriisin oireiden lievittämiseen. Ylivoimasti iso summa tulee Britanniasta, joka on korva korvamerkinnyt jo melkein 200 miljardia energiakriisin helpottamiseen. Tukiin lasketaan niin energiaverojen laskut, lämmittämistuet ja aputoimet energiayhteyden pitämiseen pinnalla. Venäläistä maakaasua vuosikymmeniä nauttinut housut kintuissa ylätetty Saksa käyttää häikäilemättömästi kaikkia keinoja päästäkseen itse kaivetusta kuopasta ylös. Liittokansleri Scholzin hallitus on Kansallistanut kansallistanut fossiilienergiasektoria ja eilen kansallistamisjonossa vuoronsa sai Fortumin omistama Uniper. Käsittääkseni Scholzin politiikan ydin ei ole energiasektorin sosiaalisoimisen kasuaali mutta kriisitilanteessa tähän on päätetty turvautua vasta lauseista huolimatta. Uniperistä tulee helposti yksi Suomen yrityshistorian katastrofaalisimpia yritysostoseikkailuja. Fortum saa Saksan valtiolta 500 miljoonaa euroa uniperomistuksesta, josta se on aikoinaan maksanut noin 7 miljardia euroa. Välissä on tullut 900 miljoonaa euroa osinkoja. Soneran 2000-luvun alun 4,3 miljardin verkkotoimiluva osto Saksassa, joka osoittautui arvottomaksi ja selväksi kakkoseksi. Ja nyt en jaksa miettiä, miten Fortumin miljardien Venäjä-investoinnille käy. Hopeareunusosakkeen omistajan rahojen polttamisessa on, että Fortum on saamassa sentään 4 miljardin lainan sekä 4 miljardin lainan takauksen kuitattua Uniperiltä järjestelyssä. Samalla teräskettinkin katkeaa Uniperin miljarditappioihin uppoavan laivaan ja vastuupinnalla pitelystä siirtyy saksalaisten harteille, pitääkö tunkkinsa. Ehkäpä siinä on jo jokin hyvä puoli, että meidän isot pörssifirmat maksaakin ison osan tuloksesta osinkoina ulos, kun pääoman allokaatio tuppaa olemaan mitä se on. Helsingin pörssin keskimääräinen osinkotuotto on ollut vallan muhkea 2010-luvulla ja saisi se näillä näytöillä olla vieläkin suurempi. Jos omistatte Nokian osakkeita, voitte varmaan kuumotella sitten seuraavaksi mitä sen miljardikassalle tulee käymään. Huolimatta energiakriisin myllerryksestä euroosakkeiden tulosennusteet laukkaavat edelleen ylöspäin, kuten olen usein esiin nostanut ja äänen ihmetellyt. Eurostoks 600 indeksin 12 kuukauden päähän katsova EPS paisuu ennustessa edelleen. Jos osakkeet näyttävätkin halvoilta, on epäselvää, mikä vaikutus energiakriisillä on tuloksiin tai osakkeiden hinnoitteluun. Ottaisin siis ennusteet suolan kanssa, vaikka muutoin Euroopassa on kontraajan markkina. Deutsche Bankin makroennustelijat näkevät euroalueen talouden painuvan ensi vuonna yli 2 prosenttia. Makroennustaminen on todella vaikeaa, mutta taantuman povaaminen ei yllätä tilanteessa, missä Euroopan energiansaannilta putoaa pohja ja samalla koronnostot sekoittavat velkaisten pakkaa. Jatketaan ennusteista ja tuloksista puhumista talouden veturin eli Yhdysvaltojen suhteen. Talousennusteet putoavat kuin syksyinen vesisaderänniä alas. Yhdysvalloissa bruttokansantuotteen kasvuennuste on pudonnut alle yhteen prosenttiin vuonna 2023. Blumalla oli hyvä huomio, miten useimmiten talouskasvun painoessa alle yhteen prosenttiin Yhdysvalloissa on maa luisunut jo viralliseen taantumaan, joka on julistamista vaille valmis. Bruttokansantuote, joka mittaa talouden kokoa tuotannon kautta, on mittarina melkoinen hehtaaripyssy, minkä tarkkuus päivittyy ajan kanssa. Viime aikoina Yhdysvalloissa toinen tapa mitata talouden kokoa tulojen kautta, bruttokansan tulo, on jatkanut itse asiassa kasvuaan. Se erkaantuu bruttokansantuotteesta merkittävästi, vaikka teoriassa näiden pitäisi peilata toisiaan. Ei mene tässä syvemmälle kansantalouden tilinpitoon, joka onkin pff, ja oma suonsa tarpua, mutta on hyvä muistaa isojen makromittareiden kansallinen epätarkkuus. Jos näistä kahdesta mittarista leipoo keskiarvon, talous kyllä ei arvuttaa, mutta taantumasta puhuminen on aikaista ilman kristallipalloa Yhdysvaltain osalta. Niin kannattaa muistaa, että BKT on tietysti aikaisemman peräpeilin tuijottamista, että se päivittyy aika hitaasti. Siinä missä useat indikaattorit kuten vahva työllisyys puhuu kasvun puolesta, yhtiökentässä vilisee anekdoottista todistusaineistoa hidastumisen puolesta. Autovalmistaja Ford ilmoitti, mitä sen kannattavuus ei kestä inflaation paisuttamia kustannuksia. Vuosia ongelmissa rypennyt konglomeraatti General Electric varoitti osien saatavuudesta. McDonaldsin toimitusjohtaja on taantumasta Yhdysvalloissa ja Euroopassa, joskin vastaavasti Starbucks aikoo jatkaa kunnianhimoista laajentumista ja näkee kuluttajien vahvuuden toisella tavalla. Tavaraa ympäri maailmaa liikutteleva talouden pulssilla oleva FedEx varoitti taantumasta ja veti ohjeistuksen pois, mutta FedExillä on vuosien varrella ollut pahaa tapaa syytellä maailmantaloutta omista ongelmistaan. Talouden käännekoodissa sijoittajan on helppo löytää datapisteitä ja uutisia tukemaan omaa näkemystä, olihan optimisti tai pessimisti. Taantuma ei tarkoita katastrofia osakkeille automaattisesti, ja etenkin lyhyen aikavälin korrelaatio pörssin ja talouden välillä on vähäinen. Mutta pitkässä juoksussa pörssiyhteyden on vaikea kasvattaa niitä tuloksia, mikäli talouden koko surkastuu. Vähänkään syvempää taantumaa on vaikea maalata pörssille mitenkään positiiviseksi kokemukseksi. Tässä Blumman kuvaajassa näkyy, miten taantumat ovat keskimäärin rankaisseet tuloksia. 2000-luvulla taantumat ovat puolittaneet tulokset, minkä takia sijoittajat ovat vallan varovaisia taantuman suhteen. Finanssikriisi ja teknokuplan puhkeaminen eivät kohdelleet osakkeita hellästi, mutta ne olivat myös hyvin äärimmäisiä tapahtumia. On olemassa lukuisia taantumia, missä tulokset ovat laskeneet vähemmän dramaattisesti 10-20 prosenttia. Toisaalta nykyiseen taantumaan lähdetään melko korkealta arvostustasolta. SP500 sen P-luku on 19 toteutuneen tuloksin. Sitä toki voi perustella jenkkifirmojen vahvalla pääoman tuotolla sekä mojovalla kasvulla. Lähivuosina analyytikot odottavat 10 prosentin tuloskasvu jatkuvan, mitä voi pitää lähes institutionalisoituneena lähtötasona ennusteissa. Nähän lähtee lähes aina tuosta 10 prosentista syystä tai toisesta. Lähivuosien tuloskasvuennusteet ovat tasaantuneet, mutta ne eivät ole kääntyneet suinkaan laskuun. Täten voisi olettaa, että nykyinen arvostustaso ei ole kestävä, eivätkä tulosennusteet tule toteutumaan, mikäli talous nyt kähtää edes lievään taantumaan. Jos hyvin käy ja talous sekä tulokset kasvaa, niin kivat osakkeille. Jos taantuma pukkaa korkein koroin, niin osakkeet eivät välttämättä edelleenkään ole se hauskin paikka istua yleisesti ottaen. Mielenkiintoisin tilanne on, kun osakkeisiin ei ole ladattu paljon mitään odotuksia. Silloin voi tulla negatiivisia yllätyksiä ja sijoittajan pääomaan silti kohtuullisen turvassa. Nykytilannetta on vaikea luonnostia sellaiseksi indeksitasolla, vaikka tietysti jälleen kerran heterogeenisen pörssin pinnan alta voi löytää jo mielenkiintoisia tilaisuuksia. Itse asiassa löytyy tänään aiemmin mainittua Marianin makroa, sen lisäksi huomioon konecranesista, jonka osakekurssi on laskenut vallan voimakkaasti, sekä kommenttia Fortumista. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.